Näyttelyn tavoitteena on lämmittää lihakset ja valmistaa keho tulevia ponnistuksia varten. Tavallisesti verryttelyllä kohotetaan sydämen sykettä ja tehdään venytysliikkeitä. Ja nyt haluan esitellä teille tämänkertaiset vieraani, jotka harjoittelevat ja verryttelevät päivittäin. Jääkiekkoilijat Raimo Helminen ja Jukka Tammi, tervetuloa. Kiitos. Raimo Helminen, kertoisitko, millä lailla jääkiekkoilija verryttelee? No, esimerkiksi ennen peliä niin otetaan vähän juoksua alle ja venytellään. Ja... Valmiina nyt! 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3,